Pöykärin MPK-kunnis Vantaasta ja maalivahti. No mun isä pelasi Suomessa ihan hyvälläkin tasolla ja sitten se vei mut joskus 5-6-vuotiaan Tipsin sellaiseen leikkikouluun ja sit mä aloitin Tipsissä sit joskus 7-vuotiaan sit ihan joukkueessa ja siitä lähtien. No varmaan se Suomen mestaruus siellä Ahvenanmaalla, kun me voitettiin ja se oli siitä vikasta pelistä kiinni. Ja sitten no, ihan tänä vuonna varmaan sit se kapin välierä, kun ei joka päivä ota niin montaa pilkkuukin. No käyn kävelee ja sitten no, syön pastaa ja sitten mulla on aina pelivaatteiden alla samat vaatteet. Gigi Buffon. No, mä en tiedä, onko tää ihan sellainen motto, mutta no, se on hyvä olla blondi, koska pienemmillä odotuksilla on helpompi tehdä vaikutus. Sushi ja vissu. No mä en tiedä, että jotkut varmaan tän tietää, mutta no, mä pelkään tosi paljon hevosia ja poneja. No silloin nuorena aina kaikkien piti käydä vuoron perään maalissa ja sit mutkin laitettiin maaliin. Mä en yhtään tykännyt olla maalissa, mutta sitten kaikki pakotti mut, koska mä olin kuulemma niin hyvä. Mä voisin kysyä Jokelta, että mitäs noi torstain treenit meni?